Moikka, miten menee? Ja hauskaa torstaita. Mä oon lukenut paljon palautteita teiltä te tätä jaksoa varten. Meina on puhutaan erilaisuudesta ja outoudesta, mikä varmasti koskettaa paljon teitäkin kuuntelijoina. Paljokaan ette ole kylläkään kirjoittanut työelämästä ja mua kiinnostaisikin tietää, että onko koskaan teidän esimies tai joku muu siellä työpaikalla kommentoinut teidän persoonaa millään tavalla. Meina mulla kävi just viime viikolla niin, että mun esimies tuli niinku juttelemaan mun kanssa ja vähän kuin niinku kommentoi siinä, että mulla on tosi kaunis hymy, jonka jälkeen hän sitten sanoi, että mun pitäisi käyttää sitä enemmän. Ja vaikka tämä olikin puettu tämmöiseksi kehuksi, niin jostakin syystä mulle tuli huono fiilis tästä kommentista. Tuli vaan mieleen kaikki kerrat, kun on vähän kuin niinku feikannut sellaista hymyä vaikka uusien ihmisten parissa tai vaikka työpaikalla tai ihan vaikka sukulaisten seurassa. Että koska mulla on tosi usein ollut semmoinen fiilis, että jos mä en hymyile, niin kaikki kysyy just, että onko mulla kaikki ok ja ajattelee, että mä oon jotenkin masentunut. Ja aina tällaisten tilaisuuksien aikana ja jälkeen niin mä oon tuntenut itseni tosi typeräksi, kun mua on ruvennut sattumaan kaikki posket täältä, kun on hymyillyt vaan. Ja se ei ole tuntunut ollenkaan luontevalta itselle. Et jotenkin mä ajattelen sen niin, että jos mä oon hymyillyt tää, niin niin mä näytän sen mun aidon hymyn, niin miksi mun pitäisi feikata tai niinku just näyttää mun hymyä, vaikka mua ei niinku hymyilytä. Ja mä, mua myös inhottaa se ajatus, että mun pitäisi feikata jotain omaa itsessäni sen vuoksi, että muilla olisi paljon mukavampaa olla mun seurassa, ettei niille tulisi sellaista, no miksi sitä nyt sanoisi, kiusallista oloa siitä, että mä oon ärtyneen näköinen tai niin. Ja tämä on kyllä tosi vaikea asia mulle, koska kyllä mä oon tämän kanssa kamppailu, että en halua olla mitenkään ärtyneen näköinen, mutta sellainen mun naama nyt vaan on. Ja en mä todellakaan halua ainakaan veikata sitä mun hymyä joka päivä niin, että mun posket sattuu sitten päivän päätteeksi. Niin mitä mä voin oikein tehdä? Viime viikolla tuli myös katsottua mun siskon kanssa lapsuuden kuvia meistä, ja sielläkin näkyy aika paljon sitä, että mä oon vakavana ilmeenä, ilmeellä jokaisessa kuvassa, mitä musta on otettu. Ellei mä oikeasti naurannut jollekin asialle tai joku asia huvittanut mua ja näin. Ja no olihan se hieman huvittavaa niin kuin ihmetellä, että miksi mä oon jokaisessa kuvassa niin vakavana, mutta se on oikeasti asia, millä mä en oo niin kuin voinut mitään. Ilmeisesti mä oon aika vakava ihminen. Mutta harmittaa vaan, että niin kuin vielä tänäkin päivänä joutuu kuulemaan sitä, että miksi mä oon niin vakava ja just sitä, että sun pitäisi olla jotakin muuta kuin sinä olet. No, ennen kuin mennään tähän aiheeseen, niin mä olen Sonja Tirkkonen. Mä olen sellainen ihminen, joka tuntee jatkuvasti itsensä erilaiseksi muista. Sellainen ihminen, joka viettää vähän liikaakin aikaa päässä sisällä miettien, että miksi mä oon tällainen kuin mä oon. Ja mä myös vertailen aika paljon itseäni muihin ihmisiin. Mä oon oudoin tyyppi ja sä kuuntelet mun podcastia hiljaisin tyyppi Teema mukaan nämä kaikki mun introtkin vaan menee oudommaksi, mitä enemmän mennään tätä podcastia eteenpäin. Mutta antaa pahan sit mennä. Jos mä jotain haluan tässä jaksossa sanoa ja jotain haluan teidän muistavan tästä jaksosta on se, että kun on erilainen ja kun sitä huomautetaan, niin sen kyllä muistaa ikuisesti. Että vaikka toi hymy hymyasia, niin en varmastikaan koko loppuelämäni pysty suhtautumaan hymyilemiseen samalla tavalla kuin no, ne normaalit ihmiset, <tä> keneltä se hymyileminen tulee luonnostaan. Ja oi vitsi, kun mä toivoisin, että mä olisin sellainen ihminen, koska en mä halua miettiä esimerkiksi mun tulevissa työhaastatteluissa, että, että nyt mun on pakko hymyillä tai ne miettii, että mä oon jotenkin vakava ihminen, vaikka mä olen vakava ihminen. Tai vaikka ihan jos mä oon mun kumppanin kanssa jossain juhlissa, mistä mä en tunne ketään ja mun kumppani lähtee käymään jossain, niin ihan vaikka siinä tilanteessa, kun mä istun yksin jossain sohvan nurkalla enkä juttele kenellekään, niin mun täytyy silti näyttää siltä, että mä niinku, pidän olostani täällä, enkä näytä siltä, että mä oon ihan masentunut. Et mun pitää siinäkin vaiheessa niinku, feikata jonkinlaista pientä hymyä mun naamalla, vaan etten ole outo muiden mielestä. Ja se on niinku ikuinen juttu. Enkä puhu nyt pelkästään hymyilemisestä, vaan kaikki mikä liittyy siihen, että on osoitettu, että sä oot erilainen, sä oot outo, niin sen kyllä muistaa aina. Ja jos on vähänkin sellainen ihminen kuin minä, että en mä halua olla sellainen outo ihminen, niin vähemmästäkin rupeaa peikkaamaan tietynlaisia asioita elämässään. Tai just vaikka sitä omaa itseään muiden silmien edessä. Et mä oon just vaikka sellainen ihminen, ketä on kuullut vähän niin kuin kaikkialta sitä, että tai jollakin tavalla on osoitettu se, että mä oon outo tai erilainen. Et esimerkiksi mun vanhemmat tai läheiset, mä en edes muista kontekstia, että missä tilanteissa mulle on näin sanottu, mutta mä muistan ikuisesti sen, että esimerkiksi äiti tai sisko on sanonut, että saat vapaat kädet, mutta ei sit mitään outoja juttuja. Et en tiedä, onko se sitten liittynyt siihen, että kun mä oon tosiaan ollut kuvinskoulussa ja harrastanut paljon kuvaamataitoa, niin jos mä oon tehnyt vaikka jotain kortteja tai sit vaikka meikannut mun siskoa, jonkinlainen tällainen tilanne varmasti siinä on ollut. Ja ei pelkästään mun läheisten parissa, vaan ihan koulussakin on ollut semmoinen fiilis, että mä oon se oudoin tyyppi luokassa tai uusien kun yrittää luoda jotain uusia ihmissuhteita, niin kyllä se on tuolla jossain takaraivossa, että älä vaan nyt näytä sitä, että sä oot outo tai erilainen, vaan yritä olla niin kuin normaali ihminen. Ja siinä sitten vielä se ajatus, että, että toi tyyppi haluaa olla sun kaveri vaan, jos sä oot normaali ihminen. Että kyllä mulla on ollut melkein niin kuin koko lapsuuteni sellainen fiilis, että mä oon se purukan erilaisin ihminen. Ja just hassua on se, että mä että mä niinku pysty antamaan mitään konkreettista syytä sille, että mulla, mä oon porukan erilaisin ihminen koska. Mulla on vaan jäänyt semmoinen fiilis, että mä oon ollut se porukan erilaisin. Että mulla ei ole mitään muistikuvaa, että mikä asia on, musta on niinku tehnyt sen, että mä oon erilainen. Että siinä on vaan se, että mulla on niinku osoitettu se, että mä oon outo, mä oon erilainen. Että hän sä sitä itse niin lapsena ymmärrä, että sä teet jotain outoa tai joku sun mielenkiinnon kohde on outo. Sä vaan tiedät, että sä tykkäät siitä ja sä koet tämän jutun omaksesi. No ne muut ihmiset, jotka osoittaa sen, että se on outoa. Ja mun on ikävää sanoa, että kyllä se vaikuttaa niin kuin edelleenkin mun elämään, että en uskalla kertoa tietyistä asioista muille ihmisille, niin kuin iloita mun omista mielenkiinnon kohteista, koska siellä taustalla on se, että mua ei ymmärretä tai vaikka ihan se, että mun asiani ei kiinnosta muita, koska muut ihmiset on kiinnostuneita normaaleista asioista. Ja vielä siihen se, että mun pitäisi pitää mun asioita itselläni välttääkseni kiusallisia kohtaamisia. Aina kun mä näen jossain TikTokissa tai muualla somessa, vaikka YouTubessa, että joku ihminen tekee jotain näiden asioiden parissa, mistä mä oon kiinnostunut, niin mä aina ihailen tällaisia ihmisiä. Tai vaikka TikTokissa joku ihminen näyttää just julkisesti vanhoja kuvia, että miltä on näyttänyt, kun on ollut koulussa ja on selvästi ollut erilainen ihminen, että on uskaltanut pukeutua omaan tyyliinsä ja näyttää siltä, mitä haluaa näyttää. Niin kyllä mä tosi paljon ihailen näitä ihmisiä ja sitä tulee semmoinen fiilis, että pystyisipä itekin olemaan niin avoin sen asian kanssa, et jos nyt otetaan puheen aiheeksi vaikka tämä podcasti Hiljaisin tyyppihuoneessa, missä puhutaan introverttiudesta, ujoudesta ja vielä kaikenlaisesta sosiaalisesta pelosta ja sosiaalisten tilanteiden kammosta, niin onhan tämä aika vaikeaa mulle niinku puhua näistä ääneen, koska nähän altistaa mut siihen, että mut nähdään erilaisena ja vielä outona ihmisenä. Että kyllä mä tavallaan niinku teen tätä julkisesti... Niinku nämä muutkin ihmiset, ketä mä ihailen, niin on omia itseään netissä. Mutta kyllä mä huomaan, että mä aika paljon pidättelen itseäni. Että en mä ole mikään maailman itsen ihminen puhumaan näistä asioista, niin kuin olette varmaan huomannut. Et sitä mä kyllä toivoisin, että uskaltaisin niinku olla täysillä oma itsensä. Että olisi sillä tavalla vähän vahvempi ihminen, että ei antais, vaikka tulisi niitä ikäviä kommentteja, niin ei antaisi niiden niinku tulla ihon alle. Mutta mä en ole ihan varma, että pystyykö tällaista osaa niin itsessään muuttaa. Et onhan mä ollut jo monia vuosia näiden asioiden parissa ja saanut vähän niin kuin, niitä iskuja. Eikö se silti ikinä käy helpommaksi? Tuli mieleen, kun rupesin ajattelemaan tätä jaksoa ja suunnittelemaan, että mistä aion puhua, niin tuli mieleen, että viimeisessä koulutuksessa keskusteltiin siitä, että aina jos joku... Asia tuntuu tosi vaikealta, niin kannattaa määrittää itselleen se, että mikä oikeasti pelottaa kaikista eniten, että mikä on se pahin asia, mitä voi tapahtua. Ja sitten kun sen on määrittänyt itselleen, niin rupeaa miettimään, että onko se oikeasti paha asia, vaikka se tapahtuisi. Ja tosiaan kun mietin tätä aihetta, niin mikä itselle olisi se kaikista pahin asia, siinä näyttää kaikkea, mitä on niin kuin muillekin ihmisille, avaa sen sisäisen maailmansa, niin kyllä se taitaa olla se suurin pelko mulla, että mut nähdään julkisesti outona ihmisenä tai friikkinä. Että kukaan ei pysty samaistumaan muhun. Ja toi pelko on aika samantyylinen myös siihen mielentilaan, mikä mulla oli, kun olin niin vielä koulussa, että kun vertaili kaikenlaista omaa tekemistä, omaa juttuaan, muiden juttuihin, niin kyllä siellä oli koko ajan semmoinen Ajatus, että muut tekee paljon merkityksellisimpiä asioita ja muilla on normaaleja ihmissuhteita verrattuna siihen, että mä oon niinku outo ihminen, kiinnostunut oudoista asioista ja kukaan ei edes lähesty mua. Että siinä mulla var varmasti oli sellaista, että kukaan ei pysty samaistumaan muhun ja mut varmasti nähdään friikkinä. Todellisuudessahan mä en tiedä, mitä muut ihmiset musta on ajatellut, koska en mä ihan hirveästi ollut tekemisissä ihmisten kanssa, kun mä oon ollut nuori. Tai nuorempi, onhan mä yhdä, yhä nuori ihminen. Mutta tosiaan vaikka mä halusin olla niin muut ihmiset, niin jotenkaan se ei sitten heijastunut siihen, että mä olisin mennyt esittäytymään, esittäytymään, ihmisille ja hankkinut vaikka niitä, vaikka niitä ihmissuhteita, mitä mä halusin. Vaan mä mieluummin niin tukeuduin siihen mielikuvitusmaailmaan, että mä tykkäsin olla omissa oloissani ja vaan niin kuin Ajatellaan, että millaista mun elämä olisi, jos mulla olisi vaikka joku kaveriryhmä tai mä usein vaikka haaveilin siitä poikaystävästä tai muista tällaisista asioista. Että tunnistan kyllä niinku sen itsessäni, että jotenkin se tuntui niin helpolta ja kivalta vaihtoehdolta, vaan niinku uppoutuisi omaan mielikuvitukseen, kuin että oikeasti olisi mennyt niinku normaalit ihmiset tekemään niitä ihmissuhteita. Ja sehän musta sitten varmasti normaalin tekikin muiden ihmisten mielessä, mielestä, että kun vietän paljon aikaa yksikseni ja mulla varmasti oli niitä omia juttuja. niin Toinen tapa, millä mä kans tunnoin korvaavan tällaista tarvetta kuulua mukaan ja löytää semmoista jotain merkityksellistä omaan elämään, oli, että mä jatkuvasti hain jotain omaa juttua, esimerkiksi ulkonäöllisesti tai sitten niistä muista omista mielenkiinnon kohteista, vaikka musiikista. Et siis, jos puhutaan nyt vaatteista, niin mullehan ei siis riittänyt se, että mä olisin mennyt vaatekauppaan ja ostanut itselleni tai omaan tyyliini sopivia vaatteita, vaan mun oli pakko päästä myös itse muokkaamaan niitä vaatteita. Et mä ostin monesti vaikka jotkut housut ihan vaan, että mä pääsin itse leikkaamaan niihin sellaisia koloja, revityn näköisiä kohtia, Sehän oli meinaa muotia silloin, kun itse olin yläasteella, että kaikilla oli revityt farkut. Niin mulla oli muun muassa semmoinenkin tyyli, että oli niinku revityt farkut, itseni repimät siis, ja niiden alla sukkahousut. Ja vaikka se nyt tuntuu vähän niin oudolta ja ehkä nololtakin sanoa, niin, niin silloin mä muistan, että mä tykkäsin tosi paljon siitä luukista. Ja kyllä se teki musta jollakin tavalla itse varmemman, että mä sain olla oma itseni, tehdä niitä asioita, mitä mä halusin tehdä ja varsinkin näyttää siltä, mitä halusin näyttää. Ja sitten tietysti kaikki hiustyylit ja meikit. Mähän on siis käynyt melkein kaikki hiusvärit läpi. Mä oon myös leikannut hiukseni lyhyeiksi ja nytkin esimerkiksi kasvatan, että kyllä aika paljon on käynyt kaikki hiustyylit läpi. Ja mitä tulee meikkeihin, niin tosiaan kun ei ollut ihan hirveästi ihmissuhteita, niin muun muassa siten mä kulutin aikaa, että mä katoin tosi paljon meikkivideoita YouTubesta. Et YouTube on ollut kyllä semmoinen paikka, missä mä oon viettänyt tosi paljon aikaa, kun on ollut nuorempi. Ja muistan, että mä olin tosi ylpeä siitä ja ilahtunut, että mä opin tekemään kajalin vesilinjaan. Että se oli semmoinen asia, mikä oli mun mielestä siistii. Et joo, siinä mielentilassa, kun on ollut Ikäviä ihmissuhteita ja sitten myös se kokemus, että ei oikein kuulu mihinkään porukkaan. Ja sitten varmasti on ollut tietynlaista kateutta tiettyihin ihmisiin, että olisipa itselläkin tuollainen elämä kuin tuolla toi, toisella, niin sitten mä oon tavallaan purkanut sen mun oman aikani johonkin toiseen asiaan. Vähän niin kuin vältellyt sitä, että mä oon oikeasti aika yksin ja ehkä olisi kannattanut jutella jonkun aikuisen kanssa näistä kokemuksista, mitä on ollut ihmisten kanssa ja myös siitä, että kuinka paljon sitä aikaa jää niin kuin yksin olemiseen, mutta tosiaan kulutin sitä sellaisiin asioihin, mitä mä pystyin tekemään yksin ja mistä mä olin kiinnostunut ja tosiaan musiikkiin mä olen kuluttanut tosi paljon aikaa, että musta on tullut vasta vanhempana sellainen musiikin kuuntelija, että mä voin vaan kuunnella jotain musiikkia, ihan vaan niin kuin Taustameluna vaikka, mutta nuorempana mun oli niinku pakko saada tietää enemmän. Mulla oli tai niinku kiinnostuskin siitä, että mä haluan tietää enemmän, että miksi tämä piisi on syntynyt. Ja varsinkin jos mä tykkäsin jostain bändistä, niin mä halusin tietää niistä jäsenistä lisää, Et mä olin aika semmonen fanityttö. Ja koska mä tavallaan elin niitä mun lempipiisejä, niin mä otin myös sen aika henkilökohtaisesti, jos mun lempipiisejä haukuttiin julkisesti. Että on esimerkiksi muistoja siitä, että äiti on sanonut suoraan, että ihan hirveä piisi Ja sitten mä itse vaan tiedän siitä piisistä sen, että siinä on tosi diippi tarina, että se koskettaa mua. Ja nyt joku toinen sanoo, että ihan helvetin paska biisi. Niin totta kai se sattuu nuorta ihmistä. Tai sitten vaikka jos on ollut ihmisten seurassa jossain pileissä bileissä, ja sitten oot saanut laittaa sen jonkun lempipiisissä soimaan. Ja ihmiset on ruvennut puhumaan siitä, kuraa. Tai sitten yksi semmoinen tilanne, muistan, että vaikka en ole laittanut mitään biisiä soimaan, mutta sitten ihmiset on vaan ruvennut juttelemaan jostakin biisistä. Ne ei ole tiennyt, että mä oon tykännyt siitä biisistä, mutta ne on just ruvennut juttelemaan siitä kuraa. Ja se oli vielä itse asiassa sellainen tilanne, että mä olin mun, no, entisen kaverin kanssa just tämmöisissä bileissä, mistä en tunne ketään muuta, että mun kaveri yritti niin tutustuttaa minua hänen uusiin ystäviinsä. Ja sit mun kaveri vaan vilkas mua, kun hän tiesi, että mä tykkään siitä biisistä, eikä mitään muuta. Ja sit mä istuin vaan siellä hiljaa ja kuuntelin, kun siitä biisistä puhuttiin kuraa ja siitä esittäjästä. Ja nykyään mä en kauhean mielelläni, mielelläni laita mitään omia lempparipiisejä soimaan. Että, no, muutaman kerran on käynyt niin, että sitten on sanottu niin kuin muutaman kerran sitten, että laitan nyt mikset laittaisi, niin sitten tietysti niissä tilanteissa on vähän niinku pakotettu laittamaan. Ja yksi kerta ollut tällainen, että on ollut viettämässä uutta vuotta mun nykyisen kumppanin kanssa, ja siellä on ollut hänen kavereitaan. Ja sitten kun mä oon laittanut sen kun mun sen hetkisen lemparipiisin, niin sitten siitä on tullut joku kommentti, että tämä on tällaista hit hissimusiikkia. Ja sitten mä vaan nyökyttelen siinä päätä, että no niin, varmaan on. Et no onneksi ei ole niinku, no, varmasti aikuiset ihmiset ymmärtää, että ei niinku toisten biisistä ruveta puhumaan mitään kuraa. Mutta kyllä toi hissi, hissimusiikkikin oli vähän semmoinen outo kommentti, mutta ehkä mä sitten oikeasti kuuntelen vaan niinku erikoista musiikkia verrattuna muiden ihmisten musiikkimakuun. Että minkä sille voi. Ettei nyt varmasti ihmettele, että minkälaista musiikkia mä nyt kuuntelen, mutta mä kuuntelen siis ihan normaalia musiikkia, että suomalaista poppia, Uh, ulkomaankielistä poppia, mutta sitten myöskin mä tykkään tosi paljon kuunnella esimerkiksi k-poppia tai sitten jotain kiinalaista poppia. Sitten myös muutamia metalcore-biisejä mä oon joskus kuunnellut, ja varsinkin nuorempana mä tykkäsin tosi paljon kaikenlaista emomusiikista, että rockia on tullut kuunneltua. Nykyäänkin rockia jonkin verran kuuntelen popin ohessa. Ja räppiä tykkään myös kuunnella, muun muassa Logic on yksi hyvä räppäri ja tämä hissipiisi oli R&B, että R&Bistä tykkään myös todella paljon. Et yleisesti mä sanoisin kyllä, että mä kuuntelen aika kaikenlaista musiikkia. Ja nyt kun mä oon puhunut tästä musiikkimaustani ja siitä, että en mielelläni, mielelläni laita mitään piisejäni soimaan porukassa, niin tuli mieleen mun ensimmäiset treffit nykyisen kumppanin kanssa, koska hän kertoi myös mulle, että hänen harvoin annetaan laittaa jotain lempipiisejään soimaan, kun on jotkut bileet tai joku muu, että ollaan porukassa vaikka piknikille tai jossain, koska hänen musiikkimakuunsa on myös sellainen, että harvat tykkää. Ja mulla ei ole siis hajoakaan, että muistaako hän yhä tämän keskustelun, mutta mulla tämä jotenkin jäi tosiaan päähän, koska totta kai pystyin samaistumaan tähän, mutta myös ehkä sitten sen takia, että tämä keskustelu sitten päätyi siihen, että ruvettiin puhumaan jostain yhdestä tietystä piisistä, minkä taustatarinan mä olin kuullut ja yhdeltä toiselta lauluntekijältä, ja olin niin kuin, kiinnostunut siitä taustatarinasta, ja sen vuoksi ruvennut tykkäämään tästä yhdestä biisistä. Tämä oli siis metalcore-biisi, ja en ihan hirveästi metalcorea muuten ole kuunnellut, mutta tämä kyseinen biisi oli myös itselle semmoinen, että joo, itse asiassa tiedän sen, ja se on, siinä on tosi mielenkiintoinen taustatarina. Ja tästä syntyi ihan hauska keskustelu mun nykyisen kumppanin kanssa. Ja vielä hauskaa just se, että se oli niin kuin, ekoilla treffeillä, että kun istuttiin juttelemaan, niin löytyi heti tällainen vähän erikoinen yhteinen mielenkiinnon keskusteltava aihe. Että tosiaan mä en ihan hirveästi metalkorea kuuntele, että on vaan muutamia piisejä mistä mä tiedän jotain, niin tämä kyseinen piisi sitten tuli puheenaiheeksi. Mutta takaisin palatakseni tuohon muiden musiikkimakuun ja siihen, kun pyydetään, että haluatko laittaa jonkun biisin soimaan, se on meidän on tosi harmi, että tosi monet ihmiset on jotenkin tökeröitä, että lähtee heti kritisoimaan jotakin piisiä, vaikka tietää, että se on jonkun toisen lempipiisi. Koska kyllä mä useissa tilanteissa haluaisin laittaa jotain mun lempparibiisejä soimaan, mutta mä en ikinä haluaisi lähteä niin perustelemaan sitä, että minkä takia mä tykkään siitä biisistä, niin kuin Vähän niin kuin väittelemään jonkun toisen ihmisen kanssa, kuin toinen aloittaa sen, että miksi toi laitetaan soimaan tai miksi tää soi täällä. Koska vaikka mä voisinkin kertoa sen taustatarinan, niin harvoin ihmiset jaksaa kuunnella tuommoisissa tilanteissa ja niin kuin just ymmärtää. Että esimerkiksi Justin Bieberin Ghost-biisi on sellainen, mistä tykkään tosi paljon, mutta koska Justin Bieber on niin vihattu ihminen, niin mä en ikinä laittaisi sitä biisiä soimaan tämmöisissä tilanteissa. Mutta siinä on muun muassa semmoinen taustatarina, että tällainen lauluntekijä kuin John Bellion on tehnyt sen piisin ja muun muassa kirjoittanut sen piisin edesmenneelleen isoäidilleen. Ja se on niinku se syy, miksi piisi koskettaa mua ja tykkään ihan hirveästi John Bellionin tavasta kirjoittaa biisejä, että nätit sanat ja sellainen omalaatuinen tapa kirjoittaa biisejä, mutta jos mä ikinä sanoisin, että laittakaa Justin Bieberi soimaan, niin mä saisin ihan hirveästi törkyä niskaan. Mutta ihan vaan tiedoksi, jos siellä on muitakin Justin Bieber-vihaajia, niin kannattaa pistää ton biisin albumikuunteluun. John Peli on melkein tehnyt ne kaikki biisit ja tykkään ihan sikana siitä albumista, vaikka muuten en ole oikeastaan kuunnellut Bieberiä. Mutta takaisin tähän itse aiheeseen. Meinaan, vaikka on ollut hetkiä, että mä oon uskaltanut vaikka just pukeutua sillä tavalla kuin haluan oikeasti. Ja ehkä on voinutkin avautua muille siitä, että millaista musiikkia kuuntelen ja näin. Niin kyllä mä oon silti pelännyt aina ja varmasti yhäkin pelkään sitä, että mä en ole normaali. Ja että varsinkin, että muut ihmiset näkee sen, että mä en ole normaali. Että siitä varmasti tulee myös se, että mä en uskalla tehdä, tai jotenkin se ahdistaa mua, että mä menisin yksin tekemään tiettyjä asioita. Et esimerkiksi leffaan jos mä menisin leffaan yksin, niin mulla olisi jotenkin sellainen pakottava tunne ottaa kännykkä käteen ja vähän niin kuin näyttää normaalilta, että mä selaan mun kännykkää, enkä vaan istu yksin siellä odottamassa, että leffa alkaa. Ja sama ihan missä tahansa muualla mä oon. Aina tulee semmoinen joku ajatus sinne takaraivoon, että esitän normaalia. Mutta mulle vaikkakin nämä asiat on vieläkin vaikeita itselleni, niin koen, että oli aika parantava kokemus muuttaa yksin asumaan Helsinkiin, joka oli aivan uusi kaupu kaupunki mulle. Et musta vähän siltä, että heti kun mä muutin takaisin Turkuun, niin jotenkin liian helposti mä ajauduin niin kuin takaisin vanhaan itseeni ja just siihen rooliin tai muottiin, kun mä oon sukulaisten kanssa vaikka siellä kahvipöydässä, niin liian helposti mä niin kuin Muutoin siksi nuoreksi ihmiseksi, kun mä oon ennenkin ollut siellä pöydässä. Että jotenkin Helsingissä pysty irtautumaan kaikista rooleista, kaikista niistä näkemyksistä, mitä muut ihmiset ajattelee, mitä mä oon. Ja kun ei ollut tavallaan mitään muita vaihtoehtoja kuin tehdä itse asiat ja löytää itse oman kaltaisen rutiinin, kun muutti yksin, yksin asumaan, niin pakostakin rupesi kasvamaan. kasvamaan Erilaiseksi ihmiseksi kuin verrattuna siihen nuorempaan lapsuusminääni. Tosiaan niin kuin sanoin, niin mä peikkaan, että se oli aika parantava kokemus mulle, koska mä oon ollut ja vieläkin varmasti oon jollakin tavalla sellainen ihminen, joka on aika riippuvainen muista. Ja ei mielellään hoitaisi tiettyjä asioita yksinään, vaan kaipaa jonkun toisen siihen tueksi. Niin se, että sä menet ihan uuteen paikkaan yksin asumaan, oot vähän niin kuin omillas niin se oli täysin uusi paikka mulle. Ja niin kuin mä oon sanonut, niin mä opin tosi paljon sen vuoden aikana. Et sit tosiaan kun tulin takaisin, niin heti tuli, muistu kaikki asiat mieleen. Et ihan vaikka se, kun menee viettämään aikaa niiden läheisten kanssa, niin osaa jättää kaikki oudot asiat pois. Et ne asiat, mitä kaikkea, mitä kaikkea mä olin tekemässä Helsingissä, kaikki yksin tekeminen, musiikkiin liittyvät, Uudet ihmiset, kaikki oudot ja ehkä vähän pelottavatkin kokemukset, mitä mä koin siellä yksin toisessa kaupungissa. Niin mä tiesin heti, kun mä tulin istumaan sinne kahvipöytään, että nämä ihmiset ei halua kuulla näistä asioista. Ja jos mä yhtäkkiä rupesin kertomaan niistä, niin mut nähtäis outona. Et musta tuntuu, että musta on tälläkin hetkellä vähän kasvamassa semmonen ihminen, joka ei ihan sovi siihen muottiin, mitä mun sukulaiset e on esimerkiksi. Että mun suvussa esimerkiksi ei kauhean ke syvällisesti keskustella tietyistä asioista. Ja vaikka mä huomaan muista ihmisistä, että jotkut, jotkut asiat on vaikeita, niin siltikään niille asioille ei tehdä mitään. Ja ihan vaikka se, että minä olen edelleen jonkun mun isäni äidin silmissä se lapsi minä, että ei tavallaan hyväksytä edes sitä, että mä voin muokkautua joksikin toiseksi ihmiseksi siinä ajassa, kun mä kasvan aikuiseksi. Et edelleen siellä on ne vanhat jutut, että joo, Sonia on tällainen, Sonja tykkää sinisestä ja Sonja tykkää tämän tyylisistä jutuista. Niin kuin se ehkä 3B-Sonia on tykännyt. Että yksikin keskustelu mun isoäidin kanssa meni niin, että hän kysyi multa suoraan, että eikö ole niin, että sä tykkäät enemmän tästä kuin että sä tykkäisit tästä. Niin sitten mä vastasin siihen, että no itse asiassa kyllä mä niin tykkään tosta toisesta. Ja sitten hän käänsi sen niin, että joo, sä tykkäät tästä ensimmäisestä niin paljon enemmän ja se sopii sulle paremmin. Ja missään nimessä mä en haluaisi muuttaa näitä ihmisiä mun ympärilläni. Että kyllä mä hyväksyn heidät niin kuin miten he on. Mä vaan sanon sitä, että mä en tosiaan niin kuin tunne itseni sopivan siihen muottiin enää, mitä mä ehkä oon joskus ollut, että mä oon tavallaan kasvanut ulos siitä. Ja sit tosiaan mulla on se tunne, että on asioita, mistä mä en voi jutella näiden ihmisten kanssa, koska ei heitä kiinnosta nämä asiat, ei he ei, ei halua ku kuunnella näistä asioista. He haluaa jutella niistä omista, omista asioistaan, joista suurin osa meidän sukulaisista tykkää ja voi jutella keskenään. Ei heitä haittaa, vaikka mä istun yksin siellä kahvipöydässä, niin kuin mä oon aina istunut. Ja tosiaan mä en halua puhua mitään pahaa mun rakkaista läheisistä, koska he kaikki merkitsevät mulle tosi paljon ja mulla on niin kuin, hyviä muistoja heistä niin kuin heilläkin on varmasti minusta. Mutta jotenkaan mä en niin kuin, näe itseäni siinä mielentilassa, kun tosiaan olin siellä Helsingissä, että pystyisin vaikka asettumaan uuteen rooliin siellä kahvipöydässä ja kertoa näistä mulle tärkeistä asioista, avata keskustelua jostakin mun asiastani. Et se tuntuu niin vaikealta, ja jotenkaan mä en usko sitä, että se toimisi, että mä mieluummin istun tosiaan siinä roolissa, missä mä oon aina istunut. Eli sinä hiljaisena tyttönä, joka tykkää vaikka siitä sinisestä ja tästä taas tullaan siihen, että vain kaikista mulle todella läheisimmät ihmiset tuntee mut sellaisena kuin mä oon, koska sitten taas esimerkiksi äidille tai siskolle tai kumppanille, tämmöisille tosi sisäpiirille, niin mä pystyn olemaan sellainen kuin mä oikeasti oon ja juttelemaan näistä mulle tärkeistä aiheista. Että mä istun tavallaan tässä pienessä kahvipöydässä ihan eri roolissa kuin siellä koko suvun pöydässä. Ja nyt mä toivon, että tämä kaikki ei ollut niin kuin, todella epäselvästi selitetty, koska musta tuntuu, että mä en oikein osaa selittää tätä asiaa niin, että muut ymmärtäis. Mutta tosiaan kyllä mä silloin tällöin yritän mun läheisille kertoa, että mitä mietin maailmasta ja osallistua johonkin kiihkeään keskusteluun ja kertoa oman mielipiteeni. Mutta mä jään tosi usein jalkoihin niin kuin ihan just vaikka sukulaisteni kanssakin, et niin kuin jään jalkoihin muiden ihmisten kanssa väitellessä, niin sama juttu jatkuu läheisteni kanssa. Et ehkä siinäkin on syy, miksi mä en ihan hirveästi avaa muille ihmisille mun sisäistä maailmaa. Mä vihaan sitä, kun mä jään jalkoihin ja mua ei kuunnella, kun mä haluaisin edes yhtenä hetkenä tulla kuulluksi. Ja mulla on myös semmoisia kokemuksia, että jos mä oon joskus avannut suuni jostakin asiasta, vaikka tästä. Samu Haaperin mekosta, muistatteko vielä? Mä oon varmaan jutellut tästä muutamankin kerran UMKssa, Samu Haaper piti mekkoa tai hametta. Niin varmaan siitä taisin jollekin sanoa oman mielipiteeni, että mitä väliä sillä oikeasti on yhdellä kankaan palalla. Niin tässä tilanteessa ja sitten niin kuin muissakin tilanteissa, kun on avannut niin musta tuntuu, että joko just ihmiset tallaa mun mielipiteen, tai sitten ihmiset niinku hiljentyy, että okei, okay, että hänkin nyt avasi suunsa, ja sitten mennään seuraavaan aiheeseen. Niin, hei muuten, unohdin kertoa tämän asian, ja bla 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 bla. Et asiat menee niin tosi oudoiksi aina, kun mä yritän ilmaista omia mielipiteitäni maailmasta. Et en tiedä, onko kertonut teille, mutta esimerkiksi mun äiti on monesti sanonut mulle sitä, että hän ei uskalla jutella mun seurassa, tietyistä asioista, koska hän tietää, että mä oon aika usein eri mieltä hänen kanssaan näistä asioista. Ja yksikin keskustelu on tainnut mennä sillä tavalla, että hän on varovasti kysynyt multa jotain, että mitä mieltä sä oot tuosta asiasta. Ja sit jos mä oon vastannut jotain, että no ei mulla kai mitään mielipidettä siitä on, niin sitten mun äiti on sanonut, että kun sä hyväksyt aina kaikki tai kun sun mielestä kaikki on aina ok. Että tämän tyylisiä keskusteluja mutta vaikka tosiaan mä pidän tosi paljon asioita itselläni, koska mun ympärillä ei ole sellaisia ihmisiä, jotka jakais mun kanssa samoja mielipiteitä ja tykkäis samoista asioista, niin silti mä oon ymmärtänyt sen, että mun on pakko jonkun kanssa keskustella. Ja esimerkiksi kun on ruvennut keskustelemaan näistä asioista, vaikka siskoni tai äitini kanssa, niin hän on myös ymmärtänyt sen, että Mä just koen sen tosi raskaaksi, kun mua ei ymmärretä tai kukaan ei kuuntele mua. Niin tällä tavoin mä oon saanut heistä keskustelukumppaneita. Että he on alkanut ymmärtämään, että miten, miten mä ajattelen ja mitä mieltä mä oon. Että avautuminen on tosi vaikeeta mulle, jos mulla on hankalaa. Mutta se on vaan niin, se on huojentavaa kun pääsee kertomaan jollekin tai avautumaan jollekin läheiselleen. Et sitä mä ehkä toivoisin mun suvulta, että olisi semmoinen syvällinen keskustelukulttuuri. Ja vaikka luultavasti en sitä koskaan tuu saamaan, niin toivottavasti pystyn luomaan sellaisen edes omille jälkeläisilleni. Et en tiedä millainen ihminen olisin, jos mä olisin jo oppinut niin kuin tosi varhassa iässä, vaikka tein iässä, siihen, että mä voin keskustella tai tulla puhumaan, avautumaan näistä aiheista. Kelle tahalla, tahansa vaikka meidän suvusta. Että en mä ikinä tällä hetkellä menisi avautumaan mun isovanhemmille tosi painavista asioista. Että kyllä se on sitten just äiti tai sisko. Ja siis onneksi on edes joku, kenelle pystyn puhumaan. Ja nykyään tavallaan ikään kuin harjoittelen olemaan avoin omista asioistani ja just muille ihmisille ennemmin kuin että jäisi potemaan niitä asioita oman pään sisälle mä harjoittelen muutenkin mun sosiaalisia taitoja meinaan. Yritän sanoa ääneen asioita vaikka nolottaa. Esimerkiksi, että mä en tiedä jotain. Tai kysyn vaikka uudestaan jotakin, joltakin. Nämäkin tilanteet on mulle tosi vaikeita, koska mä en haluaisi olla sellainen. Mä en haluaisi, että mut nähdään tyhmänä tai just outona ihmisenä. Mutta ihan oikeasti, jos mä, jos mä en tiedä jotain, niin kyllä se muutenkin sitten paljastuu sille ihmiselle, kun mä oon ihan, että oh, oh. <hätä> et sitä, sitä mä oon niin kun, tässä harjoitellut pitkän aikaa jo, että mä sanoin ihmisille, että valitettavasti mä en tiedä. En tiedä, onko tämä muille vaikeaa asettautua vähän niin kun, tyhmän rooliin. Mutta mulle se on niin kun, tosi vaikeeta. Muutenkin mä yritän vähän niin kun, parannella tätä mun outoutta sillä, että yritän saada muilta ihmisiltä jonkinlaista vaikutusta että mä aika lailla tarkkailen muiden ihmisten sosiaalisia taitoja, esimerkiksi töissä tai miten muut ihmiset reagoi tiettyihin asioihin. Ja tässä kun mä oon harjoitellut tätä, niin mä oon myös huomannut sen, että oikeasti samankaltaiset asiat, mitkä on mulle vaikeita, niin on myös sellaisille ihmisille, jo joilta en olisi ikinä uskonut, että heille olisi mitään vaikeaa. Esimerkiksi ihan kumppani, kun on kysynyt häneltä vähän jotain arempia kysymyksiä joskus ilta myöhään, niin mä huomaan, että hän menee tosi hiljaiseksi aina välillä. Ja mun täytyy kysyä niin kuin muutaman kerrankin, että mä saan jonkun vastauksen. Ja tosiaan yritän vähän niin parannella minun outouttani, koska se auttaa aika paljon, että ymmärtää, että muillakin ihmisillä on niin kuin samankaltaisia vaikeuksia tietyissä asioissa. Että ei toi mun kumppani olekaan ihan kaikissa aiheissa puhelias. Ja myöskin kun on viettänyt aikaa vaikka just kumppaneiden jonkun kavereiden seurassa, niin on ollut myös sellaisia tilanteita, että joku siellä, sieltä ryhmästä on avautunut jostain hänelle tärkeästä aiheesta, mihin muut ei ole pystynyt yhtään samaistumaan. Niin on ollut myös mielenkiintoista seurata niin kuin vierestä, että min minkälaisia reaktioita toi toinen ihminen saa kun hänellä on niin kuin tällainen erilainen mielenkiinnon kohde kuin kaikilla muilla. Että kyllä, kyllä, sielläkin on sellaista samanlaista, mitä mäkin olen kokenut, että kysytään, niin kuin, että mitä hittoa tai jotain muuta tällaista. Ja tosi usein näillä asioilla aina nauretaan ja sitten vähän niin kuin pyyhkästään johonkin maton alle, ja sitten ei oikein pysty edes tietämään siitä ihmisestä, joka on avautunut siitä asiasta, että naurasko sekin sille mukana vai oliko se sit, nolottikohan sitäkin. Ja no tosiaan, jos me mietin sitä kokemusta, kun mun lempparipiisistä sanottiin, että se on hissimusiikkia, niin kyllä mäkin taisin sanoa että, tai niin kuin naurahtaa sille asialle että, ja miettiä, että kyllähän se on vähän sellaista hissimusiikkia. Ja totta kai niin kuin ihmiset saa sanoa, mitä mieltä ne on asioista. Että verrattuna sitten taas niihin kokemuksiin, kun on oikeasti läyhätty siitä jostain mun lempariartistista tai jostain muusta, niin kyllä sen tunnistaa... Niin kuin, nyt myöhemmällä iällä, että onko ihmisillä ollut sellainen tarkoitus just pistää sut vähän niin kuin ikävään valoon, että sä tykkäät tämmöisestä nolosta jutusta, vai siitä, että on vaan niin kuin kerrottu oikein rehellinen mielipide, että mitä tuli mieleen. Että tällaisia ajatuksia mulla oli tällä kertaa outoudesta ja erilaisuudesta. Tämä on siinä mielessä aika vaikea aihe, koska tosiaan edelleenkin koen samoin tietyistä asioista kuin silloin nuorempanakin, että en voi kauheasti sanoa, että asiat on mennyt eteenpäin näiden mun epävarmuuksien kanssa. Että niin kuin sanoin jakson alussa, niin kun on tullut niin kuin tarpeeksi toisten toimesta huomauteltua siitä, että on erilainen, niin kyllä sen aistii sitten joka puolella, missä ikinä onkaan. Se jättää aika ikävän jäljen. Mä kiinnostaisi tietää, että mitä mieltä te olette tuosta, että esimies kommentoi Niinku olemusta, että onko se ok, että tullaan kehottamaan, että sun pitäisi hymyillä enemmän. Ja kans kiinnostaa tietää, että onko teidän esimiehet jollakin tavalla kommentoinut, että millaisia te ootte. Että vaikka sitä, että sun pitäisi avata suutas enemmän. No, laittakaa mulle viestiä aiheesta. Mut sitä ennen kuin aloitan mun loppuhepinät, niin mä haluan kertoa tämmöisen bonusjutun tämän jakson loppuun. on mulla on ollut tässä nyt pari ihan painajaismaista pussimatkaa takana, kun on mennyt töihin ja pois. On siis ottanut lisävuoroja muista paikoista, niin on tehnyt töitä vähän joka puolella kaupunkia ja joutunut käyttämään tuota pussiakin, josta en tykkää sitten ollenkaan. Meinaan yhdellä kerralla, kun menin pussipysäkille, ja ensinnäkin mä oon siellä pussipysäkillä aina aikaisin, että mihin ikinä mä menen, mä oon aikaisin paikalla, et mä odottin, odottelin sitä bussia siinä joku kuusi minuuttia ainakin. Ja mä näen, kun sieltä tulee ne kaksi bussia niin kuin peräkkäin. Et tulee se mun bussi siellä takana ja sitten siinä edessä on bussi, jonka olisi pitänyt tulla jo joku viisi minuuttia sitten. Ja mä oon sillä tavalla, että et miten mä nyt sitten vilkutan sille takimmaiselle, että mä haluaisin just siihen. No, sitten kun ne tulee tähän mun kohdalle, niin se ensimmäinen bussi tietysti tulee siihen pysäkille pysähtymään. Ja siinä kohtaa mulla vasta tuleekin paniikki, että okei, että nyt mä en näe ollenkaan sitä toista pussia. Mä en sit niin vähän juoksahdan sinne pysäkin toiseen päähän, että mä saan viitottua sille toiselle pussille, että hei mä haluun sinne. Ja siinä kohtaa, kun mä näen että näen sen pussikuskin kasvot, niin sitten hän on jo kääntymässä niin kuin takaisin sinne tien kaistalleen. Ja hän ei ollut edes, hän ei edes yrittänyt vilkastaa, toi ei ollut toi ei, niin kuin kauhean pieni pysäkki, missä mä olin. Että kyllä siitä olisi pitänyt nähdä, jos se piitit vähän hidastaa vauhtias, ja vähän niin kuin tulla siihen pysäkille oikeasti katsomaan. Mutta hän oikeasti vaan käväsi siinä takana, ja huomasi, että okei, tämä pussi niin pysähtyi tähän. Että hänen oli niin kuin pakko sit päästä heti siitä liikkeelle hidastamatta. Ja siinä, vaikka mä katson hänen kasvoja ja heiluttelen kättä, niin hän on jo kääntymässä ja lähtee pois siitä pysäkiltä. Ja siis siinä kohtaa mä heiluttelin kättäni niin kuin ihan vimmatusti, Et tosiaan jos hän olisi vaan viittinyt oikeasti olla kiinnostunut siitä, että onko siellä joku pysäkillä mahdollisesti joku ihminen, joka tulee sieltä pysäkin päästä siihen toiseen päähän, niin hän olisi oikeasti nähnyt mut. Mutta varmasti hän tiedosti myös sen, että hän oli vähän myöhässä siinä pysäkillä, että hänellä oli kiire sitten jo seuraavaan paikkaan, niin ei kiinnostanut oikeasti katsoa, että joku siellä heilutteli ja olisi halunnut kyytiin. Ja ikävää tästä tilanteesta teki sen, että seuraava pussi tuli vasta tunnin päästä. Ja tämän jälkeen mä kävelin toiselle pussipysäkille ja odotin siellä 30 minuuttia, että pääsin pussilla tiettyyn paikkaan. Ja mä olin siis raivostunut. Mä laitoin viestiäkin Turun kaupungille, että mikä homma, ja sieltä tuli ihan nopeita toimintaa, niin tuli kyllä saman päivän aikana viesti, että palautteesi on lähetetty eteenpäin. Että propsit kuitenkin siitä. Mutta tosiaan, toinen bussitarina meinaan, en tiedä oliko sama kuski, mutta mun piti päästä siis samaan bussiin yhtenä toisena päivänä. Ja mua jännitti ihan sikana, että mitä jos tässä käy nyt samalla tavalla? Et tässä pitäisi olla noin viisi minuuttia väliä, että se toinen bussi tulee ensin ja sitten se muun pussi. Mutta sitten kävi taas sama tilanne, että ne tuli sieltä peräkanaa. Ja mä olin ihan, että voi ei, mitä mä oikeasti nyt teen. Ja sit siinä kävi vielä samalla tavalla, että se eka bussi tuli siihen pysäkille taas pysähdyksiin. Ja no siinä kohtaa mä olin jo vähän valmiina, että mä hyppäsin oikeasti sinne toiselle puolelle pysäkkiin ja viitoin ihan sikana sinne toiselle pussikuskille, että mä haluan sinne kyytiin. Ja siis tämä pussikuski oli jo kääntämässä kun mä, hän niin kuin näki mut, hän oli jo kääntämässä takaisin sinne niin kuin omalle kaistalleen. Ja siis missään kohtaa tämä pussikuski ei oikeasti käynyt siinä pysäkillä. Se on vaan tehnyt semmoisen pienen nyökkäyksen, että muka on kattonut, että onko siellä ketään. Mutta oikeasti siinä kohtaa, kun hän huomasi mut ja oli vähän niin kuin kääntämässä suoraksi itseään siihen kaistalle, että hän oli vähän niin kuin vinossa, niin siinä kohtaa hän huomaa mut ja mä oon siihen ihan käsi pystyssä. Ja sit johonkin kahteen sekuntiin ei tapahdu mitään. Ja maanihanet että voi ei, mitä tässä tapahtuu? Hän pysäyttää suoraan siihen kaistalle. Eli siis hän ei tuu edes siihen pysäkille, vaikka kyllä siihen mahtuisi niinku edes sen pussin niinku etuosa siihen pysäkille, kun siinä on toinen pussi. Ja varmasti tämä toinen pussi on kohti jo lähössä. Mutta hän jäi odottamaan siihen niinku kaistalle ja pysäytti siihen ja katsoi mua hetken ennen kuin avasi ne ovet. Ja mä rupesin vaan miettimään, että mahtaako toi olla sama kuski, koska ihan samalla tavalla se oli vaan tekemässä semmoisen pienen niijauksen, että muka kävi, kävi katsomassa, että onko siinä pysäkil ketään, ja sit jo lähtemässä eteenpäin. No mutta tällä kertaa hän sentään sitten huomas mut, ja avasi ovet siinä kaistalla tosiaan. Että hän ei ollut missään kohtaa siinä pysäkillä edelleenkään. Muut autot odottaa siellä kaistan, niin samalla kaistalla hänen takanaan, koska hän on pysähtynyt ihan siihen kaistalle, ja tämä kyseinen pysäkki on vielä sellainen, että sitä ennen on suojatie. Niin varmaan hän oli niinku osittain myös siinä suojatiellä, ettei niinku kävelijätkään päässyt siitä. Ja no, sitten mä tuun sinne pussiin, iloitsen siitä, että hän pysäytti ja olen sillä ei moikka. Ensinnäkään ei vastaa mulle mitään. Tämä on ärsyttää eniten pussikuskeissa. Että jos mä sanon sulle moikka, niin miksi et sä sano mulle yhtään mitään takaisin? Ja siis mä otan lompakon täältä taskustani, ja hän jo lähtee nopeasti kiihdyttämään, että pääsee sen pysähdyksissä olevan ensimmäisen bussin ohi. Vaikka se toinen bussi on taas niin kuin myöhässä jo joku viisi minuuttia, saat jonkun minuutin. Niin mulla tuli vaan semmoinen fiilis, että sen oli niin kuin, pakko päästä sen toisen bussin ohi. Hän ei siis odottanutkaan, että mä olin ehtinyt maksaa. Ja totta kai, kun hän lähtee kiihdyttämään, niin mähän horjahdan. Mun on pakko ottaa jostain kiinni, ja niinku... Siinä tilanteessa mä en pysty maksamaan. Mulla on molemmat kädet siinä kaiteella ja no ehkä lompakko toisessa kädessä, mutta en mä pysty kaivamaan yhdellä kädellä sieltä sitä mun korttiani esiin. Siinä meni oikeasti taas muutama sekunti, että mä pääsin niinku jaloilleen, kun hän kiihdytti, että hän oli pakko päästä eteenpäin. No totta kai siellä on takanakin autoja odottamassa, että ihan hyvä, että hän lähti liikkeelle, mutta siis mul kesti maksaa joku kymmenen sekuntia ainakin. Ja oli muuta aika nolokin tilanne, että sitten kun tosiaan olin maksanut ja käännyin, että olisiko paikkaa, niin kaikki vaan niinku tuijottaa mua. Ja puolet ihmisistä istuu siinä käytävän puolella, vaikka toinen puoli penkistä olisi vapaana, että olisi niinku vapaatakin. Että se pussi ei ollut edes varmaan puolillaan. Ja silti se näytti siltä, että ei ollut oikeasti istumapaikkaa jäljellä. Ja sekin istumapaikka, minkä mä löysin, niin siinä oli jonkun laukku. Ja koska mä halusin istumaan, mä pelkäsin, että mä kaadun, niin melkein istuin sen laukun päälle ennen kuin tämä ihminen ehti niin kuin nostaa sitä pois. Mutta oli siis aivan painajaismainen pussikokemus. Ja siinä monen sekunnin aikana, kun mä pidän siitä kaiteista kiinni, niin tämä pussikuskis niin kuin höpisee jotain. Mä en, ja mä en ollut ihan varma, se oli vielä niin kuin ulkomaalainen, että mä en niin kuin ymmärtänyt yhtään, mitä hän sanoi mulle. Jos mä oikein kuulin, niin hän niin kuin ehkä kysyisi multa jotain, card tai jotain. Mutta voi olla, että hän vaan puhusi niin kuin johonkin korvakuulokkeeseensa jollekin kaverilleen. Kenelle noin pussikuskit sitten ikinä jutteleekaan, kun ne höpisee itsekseen. Mutta siis mä en pystynyt edes katsoa hänen päin, kun mun oli, mun oli vaan selviydyttävä siinä kohtaa. Ihan hirveä kiihdytys. Ja niin kuin toinen ei edes odota, että ehtisin maksaa. Mitä jos mulla ei olisi ollut lompakkoa mukaan? Mut joo, jäi kyllä niinku oikeesti maku suuhun tästä pussista. Ja nyt kun mä oon käyttänyt pusseja tämän kokemuksen jälkeen, niin mä oon ollut niinku tosi huojentunut aina kun mä oon nähnyt, että siellä on joku toinen kuski. Mut täytyy kyllä sanoa, että ei ole sen jälkeen kukaan muukaan pussikuski edes moikannut mua. Et musta tuntuu aina tosi tyhmältä tulla pussiin, kun ensin kukaan ei moikkaa sua ja sitten kun sä käännyt etsimään paikkaa, niin kaikki vaan tuijottaa sua ja sit just on näitä ihmisiä, jotka istuu niin, että et sä pääse istumaan niin kuin hänen kanssaan. Kyllä mä ymmärrän sen, en mäkään haluaisi istua jonkun tuntemattoman vieressä, mutta se on oikeasti ihan hirveän paska fiilis, kun sulla on semmoinen fiilis, että sua ei ole kaivattu tänne. Sä yrität päästä vaan töihin. Mutta joo, tällainen avautuminen aivan elämäni hirvittävimmästä bussikokemuksesta. Jos sulla on samankaltaisia kokemuksia tai haluat laittaa palautetta tästä jaksosta, haluat kertoa jostain omasta kokemuksesta, kun oot tuntenut itsesi erilaiseksi tai oudoksi, niin mulle saa laittaa viestiä vaikka Instagramiin tai TikTokkiin. Nimimerkkini on Sonja Helmi Tirkkonen. Sähköpostia saa laittaa myös osoitteeseen sonjahelmitirkkonen at outlook.com ja multa löytyy myös Facebook-sivut, joista voi käydä tykkäämässä. Hauskaa torstaita ja ensi viikkoon!